Joo, ajattelin, että tuo sähköpotkulauta, niin penkki. On se mukavampi ajella sun penkkiä. Kun siinä ei ole jousia minkäänlaista, niin laitetaan joku kaasujousi, niin jos se vähän pehmentäisi. Katsotaanpa. Tuollahan on sopiva tommonen 2.7 sisämitta. Sinne pitäisi mennä penkin putki. Pari saranaa. Ja tuosta tehdään se poho. No niin, siinähän olisi vähän niinku osat valmiina. Saranat taiteltu. Ne hitsataan tuohon. Hiotaan tasaiseksi. Tämä tulee pohjaa vasten. Tuosta pitää vähän pirrata. Sitten putkeen sylinterin alaosa. Sitten tuohon tulee tuo kaasujousen kohta. Ja tähän tulee jatkoksi penkki sitten. Tämän pitäisi mennä tänne näin. Ja tuon verran liikkuu. Mutta katsotaan, nämä on ihan päästä temmattuja nämä mitat. Katsotaan toimiiko se sitten kun ehtii. Joo, tästä pyörästä jo joutaa. Onhan tämä ollutkin jo. Toivotaan tätä oikein kokonaan. 26. Eli sen pitäisi mennä tuonne. Otetaan tuosta ja kokeilla. Mites me taas? Oi! Tää käyttää niistä. Nuihan se lupsaa. Nui se vaan taas lupsaati. Eikö tälle puolelle laittaa 2 rikkaa? Ei sais kumminkaan olla liian kireä. No niin, testataan. On paljon mukavampi ajaa kuin penkki. Ja kyllä se nyt vähän ottaa jotain. Taisi olla jousitettu. Vielä jousi tuossa penkillä. Hei, joo, päivitystä tähän penkkisysteemiin. Mä otin tuo sitä pikkulauvasta, eli se ei ole ihan just. Näinkö siellä on tuo jalusti eessä. Mutta nyt tässä on nämä kaikki valmiina. Kokeillaan tämmöstä. Täällä on hirviä siivo, niin rikka tuohon. Jousi tuohon. Tuo painetaan niin pitkälle, että saadaan rikka ja tuo pää vielä kiinni. No, piti vähän lyhentää tuota jousta. Sehän nyt ottaa varmaan pohjaa, mutta tämä laitetaan tänne ja tuolta allalta kiinni. Vaan saadaan oikeassa asennossa. Ei paljon pääse kyllä tuolla liikkuu. Joo, allalta kiinni. Sitten purataan tuohon uuteen. Tuonne alakuun asti reikä, niin se pysyy suorassa. Kyllä tämä nyt on ihan paljon jämympi. Siinä on koko paino. Koko paino pää. Joo, tämä ei mene kyllä käällä painamalla, mutta sitten kun se istuu, niin se menee tuon puoliväliin. No niin, nyt on vetty kohta 10 kilsaa. Hyvä se tuo penkki on. No nyt se on vähän vääntynyt, mutta hyvä on penkki. On se parempi kuin seistä tuossa kännissä. Joo.
Ehkä oli pari kaljaa siinä pikku lenkillä alla, mutta en ollut vaaraksi itselle enkä muille. Kyllä se on se paljon kätevämpi peli penkki. Ja varsinkin jos pitkiä matkoja ajaa. Saa vähän välillä istua. Joku semmonen vaimen niin ehkä siinä putkien väliin, että se ei kovin kolisis, mutta joo. Ei muuta kuin seuraava roje.